Piip, piip, piip. Olen perukussumiri. Aikankki tällä kertaa vähän eri kuukosta. Oh, me! Pois tieltä. Pois tieltä. Motherfuck! Väistykää, mä oon jäjyrä tulee. Siellä menee näköjään. No ei se on kahto. No sen oli ja konttirakka punainen. And look the fuck out! Miks nää tehtävät on näin niin kauan? Mitä tuossa tapahtuu? Vaamuna jäi. Man, you hit me! Nää varallisia jätki. Ketä nää on? Pate heillä. Mitä täällä on tapahtunut? Sä vaan niinku leijut siihen. Onks täällä jotain? Don't do it! Stay away from that case! Now, you are a dead man! Kuka huusi?
Miten niin ei sanoo, että mä oon kuollut mies mukaan? Franklini on terästä. Ei sitä tarvitse mitään. Kunhan puhuu. No toisaalta. Täytyy kumminkin olla semmonen. Mä aina koulusko. Rappasin mikään vaan. Voi varmaan lämpimä se vaan. Damn, I knew that was too easy. Mä puhuin näköjään vähän liian aikaista. Why is she testing? Look out, man! Tuonne vei toisen takapuolelle. Herra. No. Ei se mitään. Niin me ollaan menossa. Mekin saa vielä. Hiasko. Valitaan jos tässä. Jos tää on vähän tämmöstä juttua tosta. Ei ois pitänyt oikeasti. Päästiin ylös. Tai yli. Ei oo rekkaa kovien verran. Tai sit mä muuten teen sen pelin kanssa silleen, että mä jätän tän pelin vähäks aikaa tauolla. Ja pelaan sitä peliä vähän aikaa. Oh, shit! Mitäs sanotte? Semmonen vaas kyllä olla joo. Ja hyvä itis. Vai ollut teksteet mä pilaan tämän pelin loppuun asti ensin.
Can't you hear me coming? Mikä se oli? Korvut suorat. Mitä tässä kestää? Pitikin valita rekka. Ja laittiin asalle. Noniin. Siihen se matka sitten päättyy. Ja sit taas pois. Ettei meitä pidä. Mä juostin. Missä se on? Me tarvitaan nopeampi auto. Tässä on. Koira! Mitä hittoo? Hello, boy. What's that? You said a man is stuck in a tree. And he needs my help? Part of you would rather leave him there because he's a bit of a dick. But you're doing your civic duty. Okay, shit, show me. Okay. Enkä kerta, kun koira puhuu. I've officially lost my damn mind. What, boy? Sama viko. He just jumped out of a fucking helicopter. His parachute failed to open. And now you kinda wish he'd missed a tree. But morality is a human construct and you are not hardwired to think that way? I can't believe I'm getting smart talked by a fucking dog. Say what? Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man.